No niin, tervetuloa. Ajattelin vähän näyttää Airsoft-kokoelmaa. No ei siinä ole kuin 2 sitä. Joo, lukuisia. Otetaan haulikosta. Ootapas nyt. Mossbergin oliko tää 590. Tämmönen noin. Ja lipas. Siinä on varalipas. Sitten tää vedetään alas tästä tämä tuo, niin se latataan. Ja tämähän toimii näin, että se laitetaan tuonne. Sitten saa pois sitä. Olisiko tuonne nappi, jos näette nyt. Tossa. Ottaa sitä ja sitten noin. Ja ottakaa se ihan hetki. Tuo oikein kuulii. Noniin, takaisin. Noniin, hajin 4 ulos. Joo. Laitetaan tarpeeseen. Oho, nyt se eka. Tästä kumpuaa minua. Ja se. Niin. Eli tää vaan niinku tästä aukastaan 4 tonne. Tämä vedetään ja myyn. Se on tämmöstä pienestä kuopasta päästään. Otetaan tuonne ja sitten vaan ampumistesti. Tommonen lotsahdus. Eli ton näköinen nelipaukkunen. No, sehän mahtuu 5 tuosta tähän näin, niin 180 varalipaaseen. Niin. Ja sitten pistooli. Pistooli on NO.XK 918 C. Tämän näköinen aika lailla tarkka. Tämmönen kivan näköinen. Sitten edespäin tämän näköinen. Ja 15 paukun lipas, eli niin 15 paukun tuosta takana 1. No sitten tämä halutaan niin. Ja sitten taas mun pitää. Ja saadaan pois. Noin. Ja sitten varmistin pois päältä. Ai niin, unohdin sanoa tässä haulikossa. Niin se nyt varmistan päällä. Ja nyt se ei oo. Eli minä tuossa pistoolissa, että varmistin päällä. Sitten ei oo niin toimi. Okei, varmaan. Sitten varmistesti. Tää on vähän tehokka. Mut voitaisiin. Se oli tämmönen. Ja
Tämä on Pro Airsofilta ja tämä mä ostin markkinoilta.